Tuntuuko, ettei tuloksia synny, vai etkö osaa käyttää kaikkia laitteita? Ei hätää, tämä on Ultimate Workout Program. Treeniohjelmaa seuraamalla saavutat maksimaaliset tulokset jo lyhyessäkin ajassa. Tieteellisesti todistetut ergonomiset liikkeet ovat lisäksi hauskoja että todella tehokkaita. Polta kaloreita ja opi treenaamaan vatsoja, selkiä, rintoja, pauksia, ojenteja, jalkoja ja vaikka mitä. Saavutin tuloksia uskomattoman nopeasti. Totta, ja viikossa voit nostaa ainakin 100 kiloa. Ja tuntuu kuin pystyisin ihan mihin vaan. Tilaa nyt Ultimate Workout Program. ja tee itsestäsi itsesi arvoinen.